Tehtaalta kiva päästä kertomaan konstista teille. Mun nimi on Marko Holopainen, mä oon 49-vuotias diplomi-insinööri. Sen lisäksi konstista on täällä meidän talousjohtaja Esa Korkeala, IR-vastaava Joni Sorsanen, jotka me kaikki jäädään tohon sitten tämän tilaisuuden jälkeen vastailemaan kysymyksiä ja muutenkin juttelemaan. Esityksen sisältö on lyhyesti esitellään konsti, meidän historia. Me ollaan aika nuori yhtiö, 2008 perustettu. Sitten kerrotaan meidän liiketoimintaympäristöstä ja lopuksi nopea läpikäynti puolivuotiskatsauksesta ja sitten meidän tulevaisuuden näkymistä. Joo, konsti on tosissaan 2008 perustettu. Liike-idea on erittäin mun mielestä selkeä. Eli käytännössä, jos te mietitte kiinteistöjä, taloja, taloyhtiöitä, ja menette sinne tontille, niin konsti käytännössä pystyy korjaamaan kaiken tai huoltamaan kaiken näistä kiinteistöistä. Me keskitytään korjaamiseen ja huoltamiseen. Oikeastaan ainoa, missä me nyt merkittävästi olemme uudisrakennuspuolella, on tämä meidän talotekninen toimiala, joka on liiketoimitiloissa ja sairaaloissa ja näin poispäin. Meillä on kolme toimialaa, talotekniikka, julkisivut, korjaus, urakointi ja sen lisäksi sitten meillä on huolto näissä kaikissa kolmessa toimialassa. Viime vuoden meidän liikevaihdosta, joka oli 256 miljoonaa, niin huolto oli noin 12%. 900 ihmistä oli vuodenvaihteessa. Pääkonttori on täällä Helsingissä. Toimitaan kasvukeskuksissa. Meillä on edelleen kyllä mahdollisuuksia laajentua muutamaan kasvukeskukseen Suomessa lisää, mutta tällä hetkellä me ollaan Oulussa, Tampereella, Turussa, Uudellamaalla, Hämeenlinna, Lahti. Ja liikevaihdosta noin 79% tuli täältä Uudeltamaalta. Konsti on kehitysvaiheessa. Käytännössä kaikki meidän palvelut täydellisesti on saatavissa tällä hetkellä täällä Uudellamaalla. Eli meillä on mahdollisuuksia kyllä tuolla muissa kasvukeskuksissa laajentua. Historiasta sen verran, että kolme jaksoa oikeastaan voisi todeta konstilla olevan. 2008 tämä perustettiin, pääomasijoittaja Intera Partners oli liikeidean takana. Käytännössä lähdettiin sitten kehittämään yhtiötä, rakentamaan yhtiötä yrityskauppojen avulla. Ja ensimmäinen jakso, voidaan todeta meidän historiassa, oli 2008-2010 väliin. Siinä ajanjaksossa 14 yrityskauppaa. Ja kasvu tuli käytännössä pääosin tätä yrityskauppojen kautta. 2011 me fuusioitiin nämä yrityskaupat kolmeksi toimialayhtiöksi, niin kuin tuossa äsken katsottiin, talotekniikka, julkisivut, korjausurakointi. Sen lisäksi meillä on sitten konserniyhtiö Konsti Oyj siinä päällä. 2012 eteenpäin meidän kolmas vaihe. Tähän astisessa historiassa käytännössä orgaanista kasvua voisi sanoa, siitä eteenpäin pari pientä yrityskauppaa tuossa 2014 tuli matkaan mukaan ja mikä ilosta, niin kasvun lisäksi me ollaan pystytty tätä kannattavuutta myöskin kehittämään matkan varrella. Varmasti meidän yritysostot on onnistunut hyvin, meidän strategia lienee selkeä, riskien hallinta on kohtuullisesti varmasti myös järjestetty, koska aika stabiilia, niin voitte todeta, että tämä meidän kehitys on ollut ja listoille Helsingin pörssiähän me tultiin viime vuoden joulukuussa 11. päivä perjantaina, viimeinen yritys viime vuonna, joka listautui Helsingin pörssiin. Meidän asiakaskunta on, koska tarjoama on heterogeeninen, ja asiakaskunta on myös aika laaja. Suurin segmentti on taloyhtiöt, sinne putkiremontit, julkisivuremontit, huollot ja näin poispäin. Julkinen sektori on toisiksi suurin. Nämä on nyt viime vuoden luvuista otettuja laskelmia. Julkinen sektori oli viime vuonna toiseksi suurin, siellä tietenkin sairaaloita, kouluja, paljon vuokrataloja ja niin poispäin. Kiinteistösijoittaja, meille tärkeä segmentti, ja sitten myös yritysasiakkaat. Hyvä huomata, että meidän asiakaskunnasta yksikään asiakas ei ylittänyt yli 10% meidän viime vuoden liikevaihdosta. Historiassa sama trendi on ollut, että 2008 eteenpäin, kun ollaan menty, niin yli 10% asiakasosuuksia meillä ei ole tässä historiassa ollut. Sitten muutama referenssi, tehdään putkiremontteja paljon.
Risto Rytinti esimerkkinä vuoden putkiremontti 2014. Ollaan voitettu sama titteli myös 2012 ja 2008 asiakkaat tämän vuoden putkiremontojen valitsee. Muita esille nostettavia, ehkä Kaisaniemen katu yksi hyvä esimerkki meidän isosta julkisivurempasta ja sitten Scandic Park tuossa keskellä oikealla iso hotellisaneeraus, jossa meidän oikeastaan kaikkien Konstin toimialojen palveluita käytettiin hyväksi. Projektikoko on meillä yllättävän pieni, mediaanikoko viime vuonna 2700 projektia, tai projektinumerolla ollutta projektia oli viime vuonna meidän salkussa. Sama kuin asiakkaissa, täällä Konstissa ei ole yli 10% liikevaihtoa, tai ei ollut niin isoa projekteja, joka olisi ottanut meidän liikevaihdosta 10% yhtenäkään meidän historiallisena vuotena. Pienimmät projektit on 100 huoltotilauksia ja isoimmat historiassa tähän asti vähän vajaa 30 miljoonan toimituksia. Ja 2015 kappalemääräisesti 22% oli yli miljoona projekteja ja sitten 78% alta miljoona. Me ollaan palveluyhtiöt. Se on myös hyvä todeta, kun tehdään noin pieniä nopeita projekteja kuitenkin paljon. Mutta halutaan korjauspuolella myös olla isoissakin kohteissa mukana. Ja totta kai, kun ollaan kasvettu ja väkeä on tullut lisää, niin näin myös on joka vuosi tehty sitten. Liiketoimintaympäristöstä 2015 kesäkuun kieppeillä rakentamisen luottamus pitkästä aikaa kasvoi yli keskiarvon, eli tuon 100% tai 100 x-akseli kuvaajan, joka jäi siitä eteenpäin, teki olla oltu sitten positiivisessa drivissa rakentamisen, korjausrakentamisen huollon puolella. Toinen tutkimus tässä heti perään talotekniikkapuoleen, koska meidän liikevaihdosta tulee noin 40% talotekniikkapuolta. Meidän on tietenkin tärkeää seurata myös sitä puolta, ja tässä on kuvattu, heikosti ehkä näkyy numerot sinne, mutta vasemmalla kuva ja uudisrakentamisesta, keskellä korjausrakentaminen ja sitten huoltotoiminta ja vuosilukuja 2013 tähän päivään asti. Ja niin kuin väreistä voidaan todeta, mitä enemmän vihreitä ja keltaista, sen isompi luottamus markkinaan on talotekniikkapuolen toimijoille. Ehkä hyvä huomata, että korjausrakentamisessa se on ollut tässä koko ajan historiassa suht vankka se luottamus, samoin huollossa, mutta viime aikoina sitten uudispuoli. Niin kuin arvata saattaa, on myös sitten täällä talotekniikkasektorilla kasvanut. Oikealla itse asiassa sama huomio sitten vielä täällä kuvaajassa, että nolla alapuolella aika pitkä ollut tuo uudispuolen luottamus, tekeminen talotekniikassa, mutta koko ajan korjausurakointi, korjausrakentaminen, huolto on ollut sitten nollan paremmalla puolella. Lisää markkinadataa. Sinisellä näette uudistalorakentamisen kehityksen vuodesta 2011 ennusteeseen 2018, punaisella korjauspuolia, ja ehkä hyvä todeta, että 2013 ensimmäinen 2014 oli ensimmäinen vuosi, jolloin korjausvolyymi talorakentamisen markkinassa ylitti uudispuolen. Tähän länsi-eurooppalainen trendi. Suomikin on nyt päässyt siihen matkaan mukaan. No, tämän vuoden ennuste on, että uudispuoli tulee kasvamaan aika voimakkaasti. Korjausurakointi, niin kuin tuolta kuvaajistakin voidaan nähdä, on joka vuosi kasvanut, varmasti kasvaa tänäkin vuonna, niin kuin ennuste on, ja ehkä pikkasen vähemmän kuin viime vuonna, mutta eteenpäin menee. Ja sitten hyvä todeta se, että tietenkin kasvukeskuksissa se kasvuprosentti lienee korkeampi kuin sitten koko maassa. Nämähän koko maan ennusteita, mitä tässä kuvaajassa on. Tietenkin kasvu ja yleensä markkinakasvu aiheuttaa HR-puolelle sitten haasteita. Käytännössä meidän bisneksessä tarkoittaa työnjohtoa, projektitoimihenkilöiden tarpeen kasvamista. Ja se on tietenkin, ei ole ensimmäinen kerta historiassa, mutta tänäkin vuonna ollaan huomattu, että heti kun markkina vetää sekä uudis- että korjauspuolella, niin hyvistä ihmisistä alkaa pikkuhiljaa pulaa ainakin täällä pääkaupunkiseudulla.
muita selkeitä drivereita konsti olemassaololle tässä näin viisi vasemmalla ehkä kaikkein tärkein, eli rakennustuotanto Suomen maassa eri vuosikymmeninä. Ja niin kuin voidaan nähdä, 70-80-luku oli kaikkein voimakkainta aikaa, ja jos mietitään isoja peruskorjauksia, kuten putkiremontit, julkisivuremontit, rakenteelliset tai sisäilmaremontit, niin se kiinteistökanta on käytännössä nyt tulossa lähdössä näihin isoihin peruskorjausprojekteihin. Toki 70-luku on jonkun verran tehty, mutta käytännössä aika paljon on edessä päin. Konsti ehkä on pyörinyt tuolla 60-luvun etenkin asuntaloissa tähän asti. Se tietenkin pitäisi luvata meille aika vakaata markkinaa tästä etiäkin päin. Energiatehokkuus on seuraava selkeä driveri. Kiinteistöjen energiatehokkuutta tullaan joka tapauksessa kiristämään, ja siellä ehkä se talotekniikka, huolto ja julkisivut on se, jolla sitten yleensä tätä energiankulutusta pystytään parhaiten säätelemään. Kolmas driveri oli jo itse asiassa tässä jo aikaisemminkin tullut esityksissä esiin, eli tämä kasvukeskuksiin keskittyminen. Onko Suomessa nyt ennusteen mukaan 14 vai 10 sellaista aluetta, joihin muuttovoittoa tulee olemaan. Ja konstilla käytännössä toimintaa tulee olemaan pelkästään näillä alueilla. Rakennusten käyttötarkoitusmuutos on meille iso mahdollisuus tarkoittaa näitä isoja toimistoja, niiden muuttamista asuinkäyttöön, palvelutaloiksi, hotelleiksi, sairaaloiksi ja näin poispäin. Kouluksikin niitä on tehty tuossa itse asiassa aika lähellä Lauttasaaressa. On lähin sellainen tapaus, että vanhasta toimistotalosta osa muutettiin kouluksi, kun siellä lapsia on enemmän kuin koulussa luokkia. Ja viides driveri konstille on tämä talotekniikan automaation merkityksen kasvu. Konsti Talotekniikka Oy, yksi näistä tytäryhtiöistä, on kolmanneksi isoin talotekniikkatoimija Suomessa. Pikkasen meidän kilpailijoista lähteenä Rakennuslehti asiakastietoja, hiukan myös Konstin omaa analyysiä, mutta tämän statistiikan perusteella viime vuonna Konsti, ja sitten nämä tolpat kuvaa, että paljonko yritykset on tehnyt korjaustöitä tai huoltotöitä, niin näyttäisi siltä, että me ollaan aika siellä kärkikahinoissa mukana. Markkina on myös aika fragmentoitunut, jos katsotaan tuota kuvaajaa tuolta oikealta, niin nähdään, että neljä isointa peluria kattaa noin 10% siitä korjausmarkkinasta, missä me nyt oletetaan, että nämä yritykset on mukana. Eli kun tuolla äsken huomattiin, että 12 miljardia vähän päälle on koko korjausmarkkina, mutta sieltä kun putsataan sitten haja-asutusalueen rakennukset, mökit, navetat, omakotitalot ja näin poispäin pois, joka on yllättävän iso siivu, niin kuin näette, niin noin 7 miljardia jää sitä ehkä kuitenkin näille yrityksille relevanttia markkinaa. Eli mahdollisuuksia on löytää varmasti alan yrityksiä, joita voisi ehkä sitten ostatella tulevaisuudessa. Sitten puolivuosikatsaus ja meidän tulevaisuuden näkymiä. Q2:n liikevaihto oli vajaa 65 miljoonaa ja edellisvuoden Q2:n kasvuun tuli. Samoin liikevoitto 2,6 miljoonaa Q2:lla ja edelliseen vastaavaan ajanjaksoon mentiin eteenpäin. Sitten jos ajatellaan sitä ekaa puolivuotista, liikevaihto oli 16,2 miljoonaa ja vajaa 5% kasvua vuoden takaiseen vastaavaan. Liikevoittoa 2,8 miljoonaa ja siinäkin sitten, niin kuin useimmiten tapana on Konstissa ollut, niin pieksettiin edellinen vastaava jakso. Hyvä huomata, että meidän tilauskanta oli tuossa kesäkuun lopulla 212 miljoonaa, vuosi sitten vajaa 200. Tietenkin lupaa sitten hyvää tuohon lähitulevaisuuteen. Kesällähän meillä on eniten työntekijöitä, tietenkin kaikki harjoittelijat, kesätyöntekijät, näin pois, ja muutenkin rakentaminen aika kiikkeä, niin henkilöstö oli 990, ja tuossa kesäkuun joskus vähän ennen juhannusta pyörähdettiin hetken aikaa yli tuhannessa, kun sattui olemaan oikein paljon opiskelijoita rivissä mukana. Nyt tässä talvea kohti se henkilöstömäärin tietenkin tässä putoo, mutta joka tapauksessa ekan kerran yli 1000 henkilöä on tänä vuonna ollut vissi viikon ajan Konstin kirjoilla. Pitkäajan
tavoitteista, mitä me ollaan ulos annettu, on ensimmäisenä on tällainen keskimäärin 10% kasvu. Ja jos ajatellaan 2011 tuohon tämän vuoden kesäkuun loppuajan jaksoon, niin keskimääräinen kasvu on ollut vajaa 15%. Kannattavuudessa meidän tavoite on 5% liikevoittomarginaalia nyt 12 rullaavan kuukauden liikevoitto on 4,1%. Eli siellä on hommia. Kassavirtasuhde, tavoite 90% yli ja nyt sitten tämän vuoden puolivuotisen jälkeen tilanne oli 101% ja velkaisuusaste alle 2,5 kertaa käyttökate ja tämän vuoden tilanne on 1,4 kertaa käyttökate. Osinkopolitiikkaat yli 50% tilikauden voitosta jaetaan ja nythän me tehtiin eka kerran virallinen osingonjako tuossa huhtikuussa 63,8% maksettiin ulos. Ja me arvioidaan, että meidän kasvu tulee tänä vuonna olemaan viime vuoteen verrattuna 5-10%. Niin kuin totesin tuossa alkuvaiheessa, Intera-niminen pääomasijoittaja meidät aikoinaan sieltä liikeidea lähti toteuttaa, että on sitten suurin piirtein ollut kyllä operatiivisessa johdossa. Mä oon muuten ensimmäinen konstilainen, joka nimen kirjoitti, eli ensimmäisen yrityskaupan kautta tähän mukaan tullut. Tunnen aika kivasti tämän historiaa ihmisetkin sitten mukana. Mutta joka tapauksessa Intera irtautui sitten konstista tuossa kesäkuun 10. päivä tai ainakin niillä kieppeillä ja lopputuloksena sitten tässä on nämä meidän 10 isointa omistajaa, näkyy henkilöomistajia, kertoo isoista yrittäjistä tai yrittäjistä, jotka ovat myyneet yrityksensä konstia ja jääneet töihin isoilla sijoituksilla. Tämähän on aika yrittäjähenkinen porukka, jos 17 yritystä on ostettu ja isoimmat on ollut vähän yli 30 miljoonaa. Se meinaa sitä, että siellä on aika paljon sellaista hands on ihmistä myös mukana, jotka ei ole tottunut sitä kelloa aina katsomaan. Hallintarekisterissä on vajaa 17% tällä hetkellä omistajia. Konstilaisia omistajia meillä on 120, noin 25% koko osakepotista on konstilaisten. Konstissa töissä olevien omistuksessa ja free float 75%. Muutama sana meidän lähitulevaisuudesta. Peruskuvio jatkuu, eli keskitytään korjausrakentamiseen hyvin monipuolisella palvelutarjoamalla huoltoon ja ehkä siellä talotekniikan puolella kehittää sitten näitä uudisliike- ja toimitilakuvioita, mutta muutama keihän kärki, eli me halutaan ykkösenä vahvistaa meidän markkina-asemaa siellä, missä me nyt ollaan jo. Selkeästi nähdään siellä paljon mahdollisuuksia. Yritysosto voi olla esimerkiksi yksi tapa vahvistaa sitä, tietenkin organinen kasvu mukana siinä. Toinen on meidän palvelutarjoaman laajentaminen entisestä. Esimerkiksi rakennusautomaatio, jota käytännössä joka kiinteistö ja edennevässä määrin tarvitaan. Toinen esimerkki voi olla kattokorjaukset tai lasirakennekorjaukset, missä me nähdään selkeästi mahdollisuuksia meille. Näitä on aika monta tämän tyyppistä niin kuin selkeästi niin kuin pienehköä palvelualuetta tuo korjausrakentamisen puolella, missä me halutaan olla jatkossa voimakkaammin mukana. Ja sitten yleisesti ottaa meidän huollon palvelurakoinnin kehittäminen. Ja sielläkin yritysostolla on selkeästi mahdollisuuksia. Kolmantena on asiakassuhteiden vahvistaminen. Meillä on 50 avainasiakasta, joista noin 50% meidän liikevaihdosta koostuu. Halutaan sitä ja yleensä ottaa meidän myyntiin, markkinointiin vahvistaa. Me ollaan kohtalaisen hyviä siinä, mutta se on sellainen alue, mitä me halutaan kehittää. Ja meillä on tällaisia korjausrakentamiseen kehitettyjä innovaatioita. Me tehdään niitä partnereiden kanssa. Meillä ei ole omaa tuotantoa, mutta meillä on partnereita. Sanotaan esivalmistettuja kylpyhuone-elementtejä, talotekniikkaseiniä, kylpyhuone-remontteihin lisäkerroksia, viemäreiden sukituksia. Se on meidän DNA:ssa, että me halutaan jatkuvasti katsoa, tutkia ja etsiä uusia palveluja tähän markkinaan. Neljäntenä operatiivisen toiminnan jatkuva kehittäminen, joka on ihan ehdotonta
jos tässä bisneksessä haluaa mukana olla. Tässä on komea yhtälö. Yritetään kuvata meidän yritysostostrategiaa. Tosissaan 17 me ollaan niitä ostettu. Tammikuussa tuli viimeinen ja olemassa oleva johto aika mukavasti ollut niissä alusta asti mukana, eli meillä jonkin sortin kokemus siitä on. Mitä me nyt sitten, ja nyt voin sanoa, että tässä niin kuin viime aikoina ollaan aika paljon tavattu ja varmasti pikkuhiljaa joitakin yritysostoja alkaa realisoitua, mutta mitä me haetaan, jos me lähdetään tuolta vasemmalta meidän strategiasta, me yritysostoilla pyritään ratkomaan osaksi laajentumista Suomen kasvukeskuksiin, tarjoamaan vahvistamista ja sitten kasvua siellä huoltopuolella. Taloudellisesti, kun me tutkitaan yrityksiä, meitä kovasti kiinnostaa se 3 viimeistä vuotta ja plus, että se on luotettavaa dataa. Sehän ei aina ihan näin ole. Jos me ollaan nyt oltu tässä 1 miljoona-10 miljoonaa liikevaihtoa vaihtavassa kentässä tämä vuosi, niin se ei aina näin ole, mutta me emme hyväksy kyllä puolivillaisia tuloslukuja, koska se integrointi ja sisäajo on paljon helpompaa, jos nähdään, että yrittäjä tai yritys hallitsee sen talousseuraamisen. 3. on hyvä organisaatorinen sopivuus. Me kerrotaan yrittäjälle etukäteen aika selkeästi, mikä on positio siellä tulevassa konstiorganisaatiossa. Sitoutetaan ne omistuksella. Meillä on nyt julkinen osake, joka tulee olemaan osana kaupankäyntimekanismina tulevissa yrityskaupoissa. Ja sitten tähän asti me ollaan hienosti onnistuttu siinä, että me ei osteta päällekkäistä toimintaa. Eli kun yritys ostetaan, niin se ei tarkoita yhteyttä, vaan sitä, että se lähtee yleensä kasvamaan meidän kanssa. Relevantteja kauppakohteita on tietenkin paljon Suomen maassa, että miten sitten aina natsaa yrittäjän myyntihaluta, meidän ostohaluta, niin se on sitten neuvottelua. Mutta esimerkkeinä tosissaan, mitä me haetaan, voi olla näitä kattolasikorjausyhtiöitä, huoltotoimintaa, linjasaneerausta tai rakennusautomaatiota ja sitten Suomen maassa näitä kasvukeskusalueita. Niin kuin tuossa todettiin pitkäajan tähtäimissä, niin meillä on tulospuolella siihen viiteen jonkun verran matkaa. Tässä 3 tekijää, millä me haetaan niitä parannuksia. Ensimmäisenä operatiivinen vipuvaikutus ja käytännössä kiinteiden kulujen suhteellinen pieneminen sitä mukaan, kun tässä kasvetaan. Nähdään siellä mahdollisuuksia, vaikka ei me nyt hirveän lihava talo tälläkään hetkellä olla, mutta totta kai volyymin kautta halutaan sitä suhdetta pienentää. Optimoitu myynti, miksi tarkoittaa sitä, että me pyritään kasvattaa niitä korjausrakentamisen palvelualueita, jossa me nähdään parempaa kannattavuutta kuin keskimäärin. Ja 3. itse toiminnan jatkuva kehittäminen, eli projektihallinnan ja hankintatoimen kehittäminen. Miksi meihin kannattaa uskoa, niin tässä hyrässä se on pyritty kuvaamaan ykkösenä, niin kuin todettiin, markkina on kasvanut, tulee kasvamaan ihan rakenteellisista tekijöistä johtuen. Konsti on tällä hetkellä jo yksi johtavista tässä korjausrakentamisen ja huollon yrityksistä Suomen maassa. Se toinen tekijä, 3. meidän strategian suhteellisen selkeä, myös noudatetaan sitä ja kehitetään sitä. Ja sitten 4. että meidän me ollaan teki palveluyhtiön taseella liikkuva yritys, eli ei sido pääomia, ja meidän talouspuoli muutenkin on ollut suhteellisen ihan tervettä kasvua, eli meillä on hyvä lähihistoria siltä puolen. Siinäpä se, kiitoksia. Kiitos. Tosiaan nyt on yleisökysymysten aika taas, eli lähdetään vaikka siitä liikkeelle. Peter Friisiltä. Joo, on Konsti tehnyt aikamoisen tempun tuolla pörssissä, että onneksi olkoon. Kiitos. Pari kysymystä tuosta teidän kasvutavoitteesta. Se 10 vilahti siellä, niin onko se nyt orgaanista kasvua vai onko siinä yrityskaupat sitten mukana? Ja sitten toinen kysymys, mistä päin se teidän ensisijainen kilpailu tulee? Tuleeko se näiltä perinteisiltä uudisrakentajilta, niin kuin SRV:ltä tuolta, vai tuleeko se muilta remppafirmoilta? Kiitos.
Joo, eli kasvusta kun lähdetään, niin tosissaan meidän pitkäajan tähtäin on keskimäärin 10% vuosittainen kasvu. Ja se on ollut tähän asti osittain yritysostosta ja tulee jatkossa itse asiassa varmaan lähitulevaisuudessa ole voimakkaammekin siltä puolen. Kilpailijakenttä meillä on aika heterogeeninen, koska meidän tarjoama on niin heterogeeninen. Kyllä me SRV:kin kanssa jossakin remonttikohteessa varmasti kisoissa ollaan. Toiseksi SRV on sitten taas meidän talotekniikkatoimiala asiakas. Esimerkiksi Redis, niin kuin mainitsit, meidän talotekniikka on se ainut konstiin palveluala, joka myös uudispuolella toimii. Eli kyllä isoissa rakennusliikkeissä totta kai sitten talotekniikkayritykset, Kaveri on Are, Pravida ja sitten myös perinteisiä remonttifirmoja. Sitten seuraavat kysymykset näyttäisi olevan sieltä laidasta. Työvoimakysymys. Miten saatte henkilöstöä ja tekijöitä ja mikä osuus on ulkolaista ja mikä on kotimaista? Joo, niin kuin mä tuossa mainitsin. Esimerkiksi korjausrakentamisessa. Anteeksi. Esimerkiksi korjausrakentamista. Joo, no se koskee toki koko toimialaa, mutta korjausrakentamista talotekniikasta, kun täällä meikäläinen puhuu niin enimmäkseen siitä, niin kuin tuossa totesin, että aina kun suhdanne kasvaa, niin kuin nyt tulee, niin kyllä se työjohto, rakennusmestari, projektipäällikkö siellä puolella, se ensimmäinen puute syntyy ja nimenomaan näissä sanotaan pääkaupunkiseudulla Pirkanmaalla. Me pyritään toki, ensinnäkin meidän pitää olla hyvä työantaja, haetaan oppilaitoksesta jatkuvasti lisää väkeä, on oppisopimuksia ja näin poispäin ja halutaan kouluttaa omaa henkilökuntaa. Eli kyllä tuossa niin sellainen työtyytyväisyys HR on tärkeässä roolissa, varsinkin silloin kun markkina kasvaa. Konstissa, niin kuin sanoin, sanotaan, että tällä hetkellä Konstissa on 940 työntekijää noin suurin piirtein, joista toimihenkilöitä 380 loput on sitten työntekijöitä ja siitä 940 noin 670 on sitten ulkomaisia, eli omilla kirjoilla sen verran. Sitten me käytetään aliurakointia niin kuin kaikki toki tässä toimialassa, se on ihan niin kuin jo resurssin tasaamisen kannalta tärkeä asia. Siellä toki sitten on myös sekä suomalaisia että ulkomaalaisia työntekijöitä. Hyvä, sitten jatketaan samaa laitaa sieltä. Petri Lammas-Ari, semmoista kysyisin, että kun teillä oli yritysostoja tuossa, niin onko niistä kertynyt goodwillia taseeseen vai onko se poistettu kertakuluna, että peilaan sitä lähinnä tuohon teidän keskimääräisen projektin koko oli se 260 000, niin voisi kuvitella, että ostetuiden yritysten koko niiden keskimääräinen projekti on varmaan samaa luokkaa tai ehkä pienempikin. Onko ne heti kuluna poistettu vai onko siellä goodwillia taseessa? Tässä täytyy sanoa, että tähän olisi kaikkein paras vastaamaan meidän talousjohtaja Esa Korkealla, mutta kyllä sitä taseessa on goodwillia. IFRS-piirissä kuitenkin, koska ne testataan seuraavan kerran? Ne testataan kyllä vuosittain ja poistoja niistä ei tehdä. Kiitos. Sitten siitä seuraava rivi. Kiitos toimitusjohtajalle Pekka Jaakkola. Tuollainen pari pientä kysymystä, kun ilmeisesti suuri osa Suomen kiinteistöistä on edelleen homeessa. Saatteko tällaisia projekteja, kouluja ynnä muita vastaavia, onko siinä kova kilpailu? Ja toinen kysymys, onko teillä myöskin asbestipurkausosaamista? Kiitos. Mä en ihan halua uskoa siihen, että suuri osa Suomen kiinteistöistä on homeessa, mutta totta kai kun kiinteistöjä korjataan, on monia syitä, myös sisäilma- ja homeongelmia jossakin. Ja kyllä meillä niitä projekteja on kyllä mukana. Asbestin puruista, niitä on toki meidän projekteissa mukana, mutta me tehdään ne kumppaneiden kanssa. Oliko vielä kysymyksiä? Mikäli ei, niin me... Anteeksi, siellä edessä. Kari Janhunen on nimeni. Kun kasvu oli oleellinen osa strategiaa, entä kansainvälistyminen? Kasvun aikaansaamiseksi. Niin kuin tässä äsken esitettiin, tämänhetkinen strategia ei sisällä kansainvälistymistä, mutta
Se on se, mitä me tällä hetkellä toteutetaan. Ja niin kuin totesin, meillä on kasvukeskuksia Suomessa, jossa on vielä tekemistä kyllä muutamaksi vuodeksi. Kiitos. Siellä näyttäisi yläkerras vielä olevan yksi kysymys tuolla viimeisellä rivillä. Kun kysyntä on erittäin kovaa pääkaupunkiseudulla Etelä-Suomessa, saneeraus, korjaamisessa, saneerauksessa kerran yksi ulkomainen kaveri arveli, että kyllä tänne on tulossa ulkomaista kilpailua, kun ne, sanotaan nyt linjasaneerausremontit, ne on erittäin kalliita varmaan aiheesta, mutta kun ne on asukkaille niin kalliita, niin ne olisivat kyllä kiinnostuneitakin siitä ulkomaisesta kilpailusta, vaikka Saksasta. Ja siellähän voi olla, että tehdään vähän eri tavalla, joka voi olla taloudellisempaa. Joo, eli siis kaksijakoinen kysymys ymmärtääkseni. Ensimmäiseksi ulkomaalaisia kilpailijoita Suomessa on rajatusti. Tämä on aika paikallista toimintaa. Ja varmasti voidaan olettaa, että näin myös jatkossa tulee olemaan, eli ulkomaalaisia kilpailijoita on jonkin verran, mutta en ainakaan itse näe, että se määrä radikaalisti kasvaa. Mitä tulee linjasaneerausmenetelmiin, niin kuin mä itse mainitsin tuossa, meillä on mekin ollaan tutkittu perinteisen lisäksi, ja meillä on tuotannossa useita menetelmiä, muun muassa Saksasta meillä on tämä viemärien sukitusmenetelmä, Ruotsista me ollaan haettu tämä esivalmistettu kylpyhuone, eli kyllä tässäkin markkinassa kotimainen yritys voi hakea niitä metodeja muualta.